Pekka! Morjesta! No morjesta pöytää. Mitäs täällä? Täältäkö se maalijyvä löytyy? Mä luulin, että se jostain heinäpelolta käyt hakemassa. Ei, kyllä se on nää sienet. Joo. Kyllä näillä kelpaa. Kyllä mä oon kattonut, että äijä jotain sieniä on vetänyt. Kato, kyllä. Kun on paljon. Komia melkein yhtä paljon kuin maaleja kasassa. Mitä? Laita. Sasa, onko viimeistelytarkkuus aina näin hyvä? No ainakin täällä frisbeegolfradalla. Go! Ei. Oh! I'm just gonna put it top corner. Top corner? No sanotaan, että tästä voi tulla hyvän, hauskan näköistä. Valmis? Hyökkääjät tositoimissa maanantaina Saviniemessä.